Siksi sä, että Thaimaassa Red Bull ei olekaan samaa, mitä sä juot Suomessa. Testataan nyt näitä paikallisia versioita. Ja mä kävin täällä kiertellä näitä 7-Eleveneitä ja 5 Red Bullia tarttu nyt mukaan, jota lähdetään nyt testaamaan. Mut ensimmäinen, mitä lähdetään testaamaan, tämmönen Red Bull Extra. Tää on ainoa, mikä näistä on tölkistä. Tässä on jotenkin laimeesti hiilihappoa. Tää on aika makea kanssa. Arvosanaksi mä antaisin ehkä tälle 3/5. Toisena niin testataan tämmönen, taitaa olla se niinku originaali. Maku on itse asiassa, se on aika eri kuin tuossa tölkissä. Mä sanoisin, että tää on jopa pikkusen parempaa tavaraa, että arvosana olisi 3,5/5. Ei olekaan se hiilihappoja tuossakaan. Tiesitkö muuten, että Red Bull tulee alkuperäisesti täältä Thaimaasta? Jos sä tiesit, niin tykkää vaikka videosta. Kolmantena meillä olisi tämmönen punainen. Mä en todellakaan siis tiedä, mitä eroa näillä on. Kaikki on ihan samannäköisiä eri värisillä etiketeillä vaan. Mut 2 ensimmäistä mä oon sanonut aika lailla niin normaalille Red Bullille ilman hiilihappoja, niin katsotaan, olisiko sitten 3. putkeen. Tää maistuttaa sitten ollenkaan Red Bullille. Tosi makea, ei olekaan hiilihappoja. Saa arvosanaksi 3/5. Kolmantena tällainen joku Theoplex L-versio Red Bullista. Jotenkin samalta nämä kaikki maistuu, mutta ei maistu kuitenkaan. Tälleen arvosanaksi 2,5/5. Mä en tiedä oikein mikä tässä on vikana, mutta ei oikein maistu Red Bullille. Viimeinen, mutta ei vähäinen. Mustalla korkilla varustettu Red Bull. Lähdetäänpä maistamaan. Tää on varmaan parhain tähän asti. Kans aika makea. Ei muistuta mitenkään Red Bullin makua. Tää on silti hyvä. Ei oo hiilihappoja. Mä sanoisin tälleen, että 4,5/5 mä voisin ostaa kyllä uudestaan. Kommentoipa tuohon alle, että jos sulla on jotakin juotavia, mitä sä haluat, että mä testaan täällä.